Hypinää maalinen suulla. Juusola. Ricci. Ricci lähtee. Oi, mikä ojuri! No nyt osuu! No nyt osuu! Teemu Turunen ei ole osunut sitten, ei mistään. Mutta sitten tulee tällainen hokkus pokkus taikatemppu, kun Teemu Turunen painaa kiekon ilmasta maaliin ja kaventaa pelin 3-2. Romaniemeläistä Lordi-yhtyettä lainatakseni Hard Rock Halleluja, mikä ohjaus! Teemu Turunen, Big Ritchie syöttää, yrittää lätyttää, epäonnistuu, mutta Teemu Turunen painaa ilmasta kiekon maaliin ja samalla kaventaa pelinä 3-2. Aika kova kalamies. Turunen. Oli muuten kovaa kalaa, aivan järeen. Mä en muista sanoa, että on kovaa kalaa, mutta oli ihan melko kovaa kalaa.